Nordic Telecom. Fiksu vaihdepalvelu. Nordic Telecomin fiksu vaihdepalvelu palvelee asiakkaanne varmasti ja tehokkaasti. Kun asiakas soittaa asiakaspalveluun, kiertää puhelu asettamassanne soittoringissä tai ketjussa niin kauan kunnes puheluun vastataan. Näin asiakas saa varmasti palvelua, vaikka tavoiteltu henkilö ei olisi työpöydän ääressä. Helppokäyttöisellä mobiilisovelluksella sekä selainversiolla voit käyttää puhelinjärjestelmää missä tahansa oletkin ja helposti hallinnoida sekä muuttaa asetuksia, kuten loma-aikatiedotteita. Fiksu vaihdepalvelujärjestelmän voi integroida käytössä oleviin suosituimpiin CRM- ja ERP-järjestelmiin. Järjestelmän raportointi- ja analyysityökaluilla voit seurata ja analysoida puhelutietoja ja näin parantaa asiakaspalvelua ja myyntiä. Lisäominaisuudet, kuten puheluiden nauhoitus fiksuun hintaan. Operaattorivapaa fiksu vaihdepalvelu on käytössä jo 500 000 yritysliittymässä. Nordic Telecom.